paperwork. Worse every year. You know, I chew up more pencil. Too much, too much. There's gotta be an answer. Ja sydämellisesti tervetuloa jälleen kerran vuoden ensimmäiseen Jean Mancini-podcastiin. Minun nimeni on Jean ja mukana on totta kai Mr. Mancini. Kiva, kiitos. Millä mielellä alkaa herran vuosi 2021? No toivotaan, että se alkaa hyvin ja kyllähän tämä anno 2020 oli aika anno horribilis, eli kauhea vuosi. Näinkin voisi asian ilmasta. Mitä jäi käteen vai jäikö mitään? No ainakin toiseksi vielä tässä kohtaa, kun tätä äänittää, niin 104 seuraajaa. Kiitos siitä teille kaikille. Erittäin suuri kiitos kaikille, jotka on tilannut meidät YouTubessa. Tämä on niin kuin selkeästi suuremman alkua. Ja siitä on vilpittömästi iloinen, että kun tämä meidän julkaisualusta on YouTube, mikä on vähän erilainen kuin vaikka, että jos se olisi SoundCloudissa tai Spotifyssa, niin siltikin olette meidän tykönämme. Ja mekin tässä aina välillä mietitään vaihtoehtoisia ratkaisuja. Mutta nyt toiseksi ollaan vielä YouTubessa. Toistaiseksi, mutta totta kai tietysti halutaan tehdä tämä kuuntelukokemus mahdollisimman mukavaksi kaikille ja kaiken näköisiä mahdollisia vaihtoehtoja vertaillaan. Mutta Jean, uusi vuosi, uudet kujet. Kuka meillä on tänään vieraana? Tänään meillä on vieraana filosofian tohtori, kulttuurihistorioitsija, taidemarkkinoiden tutkija ja asiantuntija, kirjailija, televisiopersona. Pauliina Laitinen. Juuri näin. Jotkut saattavat muistaa hänet Pauliina Laitinen Laihona tai Pauliina Laitinen Littorena tai Pauliina Littorena, mutta tällä hetkellä hän on siis Pauliina Laitinen. Ja tällä nimellä me häntä tulemme tituleeraamaan. Kyllä. 50-vuotias filosofian tohtori, taideasiantuntija, tietokirjailija, eli kysytään Paulinalta taiteesta. Mitä sulle tulee mieleen Jean sanasta taide? Kyllä mulle niin kuin ensimmäisenä tulee taidesanasta mieleen kaikki nämä suomalaisen kulttuurin historialliset merkkiteokset, just kaikki taistelevat metsot, kaikki tällaiset, mutta niin kyllä taide voi mun mielestä se voi olla niin kuin tällaista paljon pienempää, paljon tällaista vaatimattomampaa. Esimerkiksi huomaan, että täälläkin on kaiken näköistä taidetta seinällä täällä Jean Mancinin Helsingin konttorilla. Haluatko esitellä, että millaista taidetta tänne on kerääntynyt? No siis taidehan on hyvin monimuotoista ja sellaista subjektiivista, mitä kukakin pitää, mutta mä sanon vielä sen, että mulle taiteesta tulee mieleen tietkyt vanhat öljyvärimaalaukset jossain, tiedätkö, Sixtuksen kappelissa tai Louvressa tai siellä sun täällä, mutta täällä ei sellaisia täällä Helsingin officessa ole. Täällä on tosiaan, no kyllä mä tämän mielen taiteeksi, eli Casablancan elokuva juliste kehyksissä ja myös nyt annan pari nimeä, Kimmo Rintanen, Juan Sebastian Veron pelipaidat kehyksissä myöskin. Kyllä. Ei saa unohtaa tuota lautturia, eli Chironia, käsin tehty figuuri, ostettu Kreikasta vuonna 2004. Eikä myöskään pidä unohtaa tuota Tinttiä Faaraan sikaret julistetta tuolla taustalla. Joo, se on mun lempparijakso Tinteestä. Joo, itsellinen toi taidekeräily ei ole kyllä niinku millään tavalla ollut osana elämää ja mulla on tätäkin vähemmän varmaan tällaista samantyyppistä taidetta omalla seinällä, mutta taitaa löytyä tällä hetkellä pelkästään toi Once Upon a Time in America, eli Sergio Leonen mestariteoksen itse asiassa suomenkielinen elokuvajuliste, mikä on aikoinaan kiertänyt Suomen teattereita silloin, kun tämä leffa siellä pyöri ensi illassa. Mainittiin jalkapallosta jotain tuossa Atik Ismailioksessa, niin onhan sulla kuitenkin herra jestäs sen tämä Gabriel Jesusin paita, niin miksi sä et hyvä mies sitä sitten? No se pitäisi saada seinällä ekaksi. Niin. Yleensä niin kuin, se on siellä kaapin perukoilla, niin se ei siellä kyllä niin kuin taideteoksena lämmitä. Mutta mua niin kuin Pauliina Laitisessa kiinnostaa myöskin kauheasti tämä, kun hän on tutkinut esimerkiksi suomalaista taiderikoshistoriaa ja taideväärännyshistoriaa, kirjoittanut muun muassa tietokirjoja tästä aiheesta. Hän on myös kirjoittanut niin kuin fiktiivisen tällaisen dekkarikirjan yhdessä Antti Marttisen kanssa, mutta siis kiinnostaa kyllä tietää, että millaista on, niin kuin, millaista on taiderikokset nykypäivänä verrattuna entisaikaan. Mm. Mitä, tuleeko sinulle jotain mieleen? Itse ajattelen niin kuin tällaista taide, vaikka varkauksista, että siellä on taustalla joku astetta rikkaampi kaveri jossain, joku tämmöinen upporikas erakko, joka haluaa vaan sitten niin kuin omistaa yksinään, eikä näyttää muille näitä taideaarteita.
ja hän olisi tilaustyönä ostanut kaikki parhaimmat varkaat, jotka sitten hoitaa tämän taulun hänelle sieltä jostain Louvresta tai mistä ikinä. Että millaisia on taidevarakaat, mulla ainakin tulee vaan mieleen sellainen karhukoplalainen suoraan niin kuin Akuankasta, joo, joka käy sitten tämän Mona Lisan sieltä vapauttamassa itselleen omiin rikollisiin tarkoituksiinsa. Ja myy sitä torissa lähes uudenveroisena. Laitetaan soittain Pauliina Laitiselle. Soitetaan. Eli filosofian tohtori, taidehistorioitsija, taidemarkkinoiden tutkija ja asiantuntija, kirjailija, televisiopersona Pauliina Laitinen. Erittäin paljon tervetuloa ohjelmaan. Ja heti alkuun on pakko kysyä, että nyt kun vuosi 2020 on jätetty taakse, niin mitä siitä jäi käteen? Joo, kiitos kutsusta. Ja mitä jäi käteen? No, henkilökohtaisesti tämä on ollut tosi hyvä vuosi itselle. Ja työmielessä, niin kyllä se korona ilman muuta se on vaikuttanut jollakin tavalla niin kuin myös taidemarkkinoihin ja omaan alani. Keväällä näki, että kaikki hiljeni niin kuin aika paljon myös taidekaupassa ja ihmisissä tuli tosi varovaisia. Mutta sitten kun tuli syyskuu, niin yhtäkkiä alkoi tulla valtava määrä kyselyjä ja konsultointiapua tarvittiin joka puolelle. Ja näki, että niin kuin monilla oli vähän angsteja, että nyt pitää nopeasti saada jotakin sijoituskohteita hankittua. Että syksy on mennyt sitten taas niin kuin vauhdikkaasti. No mites jos vähän käydään läpi muuan koronavirusta, mistä nopeasti kerroitkin, niin miten sulla on tämä koronavirus henkilökohtaisesti mennyt, tai tämä korona-aika? No, mä oon itse kirjoittanut pari kirjaa tässä, niin mulle se sopii vallan mainiosti. Siis että kirjoittaminen on yksinäistä työtä ja se vaatii niin kuin semmoista eristäytymistä, niin siinä mielessä niin kuin minulla oikein mikään ei ole muuttunut. Mutta että tavallaan se on sopinut hirveän hyvin, kun muutkin ihmiset on vähän niin kuin rauhoittunut, ettei tule itsellä kauhean vimmaa matkustaa ja mennä muualle, että nimenomaan, että on ollut hyvä juttu, että ei ole ollut niitä mahdollisia ärsykkeitä sitten periaatteessa aktiviteetteja saatavilla samalla tavalla. Joo, jollakin tavoin se sopii. Ja kuitenkin niin kuin kirjoitustyö, tutkimustyö, kaikki tämmöiset se on yksinäistä työtä. Mm. Ja se vaatii sitä yksinäisyyttä ja introverttiutta ja niin päin pois. Että tavallaan mun niin kuin omassa elämässä ei ole työrintamalla siinä mielessä paljon muuttunut muuta kuin se, että ei kauheasti pysty tapaamaan niin kuin face-to-face-keräilijöitä ja käymään niin paljon näyttelyissä ja ulkomaisissa näyttelyissä ja taidemessuilla, niin pois, että tavallaan tämmöistä on muuttunut, mutta tämä ala on siirtynyt tosi paljon internettiin ja tavallaan se digiloikka on vahvistunut entisestään niin kuin kohti internettiä ja entistä enemmän keräilijät ovat oppineet käyttää myös niin kuin nettipalveluja ja löytää sieltä tietoa sun muuta, että se on hyvä asia. Ihan sen takia, että netti on hyvin tärkeä työkalu monille kirjailijoille. Sen takia, että siellä löytyy paljon tietoa, että mitä hintaluokkaa mitkäkin teokset ovat. Ja onko niin kuin, myös sellainen niin kuin, väärennys mielessä, että jos voi katsoa, että mitä teoksia on, että missä ne tietyt teokset pitäisi olla, missä kokoelmissa. Niin, kyllä, missä päin ja näin. Mutta ilmeisesti niin. Kuitenkaan tällaista toista asiantuntija-ihmistä ei noin vaan voidakaan ihan korvata tuosta, vaan että kerroit, että konsultointitöitä olet kanssa tehnyt, niin siinä kuitenkin tarvii sen ihan oikean ihmisen, joka myös tietää siellä asioita ja katsoo, että Joo, koska se on aina niin kuin, siis tavallaan esimerkiksi, mitä mä itse teen, niin mulle joku sanoi, että haluaisi sellaisen esineen tai taideteoksen, niin mä lähden katsomaan, että mistä mä löydän just ne semmoiset parhaimmat mahdolliset tiokset ja laadut ja mikä on se oikea tausta. Ja sen jälkeen mä sitten vielä, voiko sanoa nyt tingin sen hinnan semmoiseksi hyväksi minun asiakkaalle. Eli tavallaan, että ei tule semmoista, niin kuin, että asiakas ottaa just sen takia monesti yhteyttä, että mä niin kuin hinnoittelen heidän puolestaan, että he tietää, että he saa hyvää laatua ja se on aito ja sitten niin kuin hinta on semmoinen hyvä heille. No itse asiassa haluaisin vielä napata noista kirjaprojekteista kiinni sen verran, että luin jostain, että nyt olisi tulossa tälle
teidän ensimmäiselle fiktiiviselle kirjalle 3 punaista rubiinia, sillä olisi tulossa jatko-osa, ja sitten oli joku toinenkin kirjaprojekti, tällainen erottissävytteinen kokoelmateos. Haluatko tai pystytkö näistä kertomaan vähän lisää? Joo, tämä erotiikkakirja, niin siinä on useita kirjailijoita, meitä on 15, ja jokaisella on pienet novellit, ja minulla omani, ja tietenkin se liittyy tähän mun omaan alaan, että se on oikeastaan se, mikä aiheessa niin kuin kiinnostaa fiktiivinen kirjoittaminen, niin se liittyy siihen, ja viimeisen tiedon mukaan sen pitäisi tulla ulos maaliskuussa. No sitten tämä Antti Marttisen kanssa tämä kirja, niin se siirtyy tulevaisuuteen, eli tässä tulee välissä mun oma fiktiivinen dekkarikirja. Ja se todennäköisesti tulee kesällä. Toivottavasti, mutta niin kuin nyt ensi vuoden puolella. Ja se on taas, se on eri aiheinen, mutta kaikki nämä mun aiheet käsittelee taidekauppaa ja vähän taideväärennyksiä ja taiderikollisuutta ja niin kuin taidemaailmaa ja taitekirjailyä. Että se on se mun genre, siitä en niin kuin pystyisi lähteä lainkaan pois. Eli tahdot kertoa, että tämä on vähän tällainen dekkari- ja taideväärennysparkaushommaan liittyen, eli tällaista Agatha Christie-tyylistä. No valtavasti kaikkea muutakin, eli kun sanoit, että taidehistorioitsija, niin mä haluan korjata, mä oon itse asiassa kulttuurihistorioitsija, ja jollakin tavoin niin ota sitä myös mukaan. Eli tavallaan niin vähän laajemmin sitä kokonaisvaltaisesti. Niin, kulttuurihistoria, mutta tämä on semmoinen tietty genre, missä mä pysyn koko ajan, kaikki ne tavalla tai toisella käsittelee niin kuin näitä samoja taiderikoksia tai taiteenkeräilyä. Kyllä. No ihan pakko kysyä tästä taiteesta, että mitä sulle tulee? Taidehan on niin kokonaisvaltaista, ja periaatteessa juteltiin tässä Jeanin kanssa aikaisemmin, että mitä meille taide periaatteessa, millainen niin kuin stereotypio tai skeema siitä tulee itselleen, niin minä ajattelen taidetta, siis miten niin kuin tulee tämmöinen ensiainen reaktio, että puhutaan tällaista niin kuin vanhasta öljyvärimaalauksesta, aiheena kristinusko tai antiikin kreikka mytologia, tällaiset, mutta taide on kaikkea muutakin, niin mitä taide sulle merkitsee? No taide on niin monipuolista, että mulle tulee ihan kaikki mieleen, siis tekniikoita niin valtavasti, taiteilijoita niin paljon, ja on eri vuosien taidetta, vuosikymmenen, vuosisatojen, vuosituhantisien ja eri maiden, eli sitä niin paljon kerrostumaa ja monimuotoisuutta, että sieltä on vaikea ihan edes poimia jotakin yksittäisiä, mutta jos vaikka esimerkiksi ajattelee sitä, että no mikä on oma semmoinen, mistä itse tykkää eniten, niin. Kyllä mulla niin kuin omat suosikit on. Mä tykkäisin esimerkiksi tosi paljon 1700-luvun espanjalaisista historiallisista sotamaalauksista. Okay. Ja niin se on vaan joku semmoinen, mikä vetoaa minun paljon. Eli puhutaanko tällaista Francisco Goya-tyylistä vai? Joo, ja Velázquez ja tämmöistä. Mä niin kun, siellä on paljon sellaista niin kun suurta tunnetta niissä. Mä tykkään siitä, että siellä on sitä historiallisuutta myös mukana. Mutta toisaalta tykkään Kasimir Malevitsin Mustasta neliöstä tai tiettyjen taiteilijoiden ihan yksittäisistä teoksista. Eli mulla on niin kun, sellaisia lempiteoksia eri taiteilijoilta, mutta voi olla, että sitten niin kun muusta tuotannosta se ei mene niin kun ykköseksi. Kyllä. Eli koska on niin paljon myös niin kun taiteilijoilla on sitten niitä niin kun myös erilaisia teoksia, että eihän niiden tuotannut mitenkään ole kokonaan samanlaista. Mutta yleisesti ottaen, jos ihan nyt sanon taide, niin mitä siitä tulee mieleen, niin no ehkä ensimmäiseksi kyllä siitä tulee tämä öljymaalaus. Niin. Eli tämä meidän tämmöinen skeema oli ihan niin kuin ilmeisen yleinen. Joo. No mikä sai aikoinaan nuoren porilaisen kiinnostumaan kulttuurihistoriasta? Anteeksi vielä toi alun väärin sanonta, mutta niin kuin kulttuurista ja taiteista ylipäätään? Se tuli taas sieltä niin kuin lapsuuden kodista, että mun äidinpuolinen suku, niin siellä on joka toinen on kulttuurialan ihminen.
ja tota, jotakin taidealaa tai käsityöalaa tai kulttuuritoimintaa tai jotakin, mikä liittyy aiheeseen. Ja täti oli kuvataiteilija ja nuorena menestyi tosi paljon siinä. Ja jotenkin niin kun, se tuli siinä lapsuuden kodissa mukana, tämä kaikki. Ja tota, mut en mä taakkaan miettinyt silloin sitä, että mä tekisin siitä oman niin kun ammatin itselleni. Että se ei ollut silloin mielessä. Ja tota, mutta sitten mä menin yliopistoon opiskelemaan latinaa ja klassillista arkeologiaa. Ja siinä tajusin, että tota, itse asiassa se on taidekauppa ja taiderikollisuus ja taidesijoitus on se, mitä mä koen intohimoisesti. Näin. Ja tulen tekemään urani niin kuin sen sisällä. Ja tota, mä olin silloin muistaakseni 22 tai 23-vuotias, kun mä tein raamit ja mä tiesin jo, että mä aloin tekemään väitöskirjaa. Mä olin 24, kun mä aloin tekemään väitöskirjaa. Ja, tota, ja esimerkiksi raamit ja hakusanat, avainsanat niin kuin raamin sisälle, että minkä raamin sisällä mä tuun tekemään oman työurani, enkä lähde sen ulkopuolelle. Ja tota, se on pitänyt. Et se on jotenkin, se on mulle itselle helpompaa, kun pysyy semmoisen pienemmän raamin sisällä. Tavallaan, ettei liikaa laajena sitä. Eli suvussa oli kuitenkin paljon taiteilijoita, mutta sitten sinua itseäsi ei kiinnostanut ryhtyä vaikka maalariksi tai runoilijaksi? Ei. Mun yksi täti oli runoilija. Ei lainkaan. Ei, niin kuin, tavallaan mua kiinnosti liiketalous ja business ja yrittäjyys erityisen paljon. Kaikki tällaiset, mutta tota, sitten kuitenkin se humanismi oli se syvin olemus ja tie vei latinan ja klassisen arkeologian kautta niin kuin tänne niin kuin kulttuurihistoria puolelle ja sieltä tutkimaan taidemarkkinoita. Joo, joo. No, ja ensin mä aloin tutkia siellä niin taidesijoittamista ja tota, haastattelin valtavasti ihmisiä ja monet sijoittajat sanoivat, että ison ongelma on taideväärennökset, että miten paljon he uskaltaa laittaa rahat kiinni. Ja toki se sai sitten kiinnostumaan taas niin kuin taideväärennöksistä. Ja sitä kautta meni sieltä niin kuin taideväärennösten maailman mukaan. Ja sitten taas sitä kautta meni mukaan taide niin kuin varkauksia tutkimaan. Ja sieltä ja yleensäkin tämä niin kuin taiteen hinnan muodostus, niin se on tosi tärkeää. Ne on niin kuin sellaisia oleellisia asioita taidemarkkinoilla. Ja mulla on koko ajan, kun mä oon ollut nyt niin kuin 30 vuotta tällä alalla, niin tota, alusta saakka mua hämmensi se, että on niin vähän tietoa, että se tieto on niin kuin piilossa ja vain tietyllä ihmisillä on sitä tietoa enemmän. Ja se suuri kansa, joka myös hankkii taidetta silloin tällöin, niin heillä on tosi vähän tietoa. Ja, tota, ja niin kuin, mua huolestutti kauheasti niin kuin se asia. Ja mulle tuli semmoinen, että mä haluan alkaa enemmän jakaa sitä tietoa, että se on reilumpaa, koska se, taidemarkkinoilla on todella niin kuin epätäydellistä tietoa. Niin tavallaan, että se tietoa tulee paljon enemmän ihmisille, koska silloin ihmiset voi itse tehdä omilla johtopäätöksillään, että voiko luottaa tähän taidekauppiaaseen tai tähän teokseen ja mikä on oikein hinta ja mistä hakea apua. Että se on hirveän tärkeää se niin kuin tiedon saanti. Eli saat kuulostaa tuon tuolta, että on olemassa tämmöinen tietty eliitti ja salamyhkäisyys, mikä niin kuin verho on tässä, että pidetään nämä asiat enemmän tai vähemmän tietyn piirin sisällä, niin sä haluat vähän rikkoa tällaisia. Niin kuin, Joo, aikaisemmin meillä oli semmoinen, että meidän niin kuin Suomen taide markkinat ovat kehittyneet aika hitaasti ja tuota, vasta silloin 80-luvulla, kun tuli taidebuumi, niin silloin oikein kunnolla vasta alkoi niin kuin markkinat kehittyä ja sitä tietoa tulla paljon lisää. Ja se oli hieno asia. Se on hyvä juttu, että mitä enemmän tietoa on kaikilla, niin sitä reilumpaa ja läpinäkyvämpää niin kuin taidemarkkinat on, niin sitä vähemmän pystytään huijamaan ihmisiä. Kyllä. No hei, mennään vähän myöhemmin tuohon taidevarkauksiin ja väärännyksiin, mistä ehditkin jo vähän puhua, niin tuota, mutta pitää nyt kuitenkin kysyä, kun Suomessa ollaan, niin onko sulla jotain suomalaista, niin kuin suomalaista jotain suosikkia, maalausta tai taiteilijaa? No valtavasti. Kyllä, kyllä. niin kuin, onko joku niin kuin menee ylitse muiden? Niin, esimerkiksi, tai siis vaikka kun mä ajattelen tällaista niin kuin suomalaista taidetta, niin mullahan tulee mieleen tämmöiset, niin kuin mitä vaikka jossain kansallismuseossa on paljon, että tällaista niin kuin kansallisromantiikkaa, Kalevala-aiheita, historia-aiheita niin kuin lähihistoriasta tai vähän pidemmältäkin. Joo, tota,
Kyllä siellä, mikä nyt voisi olla ihan sillä ensimmäinen. Minun itseni ei ole koskaan nämä Kalevala-aiheet kauheasti vaikuttaa. No mä en tiedä, mulle ne on niin kuin taidehistoriallisesti hirveän vaikuttavia ja tärkeitä, mutta henkilökohtaisesti ne jotenkin vähän ahdistaa. Okei, okei. Mä en tiedä, minkä takia se värimaailma tai joku sellainen synkkyys siinä, että niin. Et ehkä ne ei ole ihan, että ehkä mä niin kuin henkilökohtaisesti haluan sellaisia vähän valosampia tioksia, mutta sitten niin kuin ammattimielessä se on sitten taas asia erikseen, että silloin on ihan eri perspektiivi. Meillä on valtavasti hyviä taiteilijoita, hienoja tioksia, ja silloin jos ajattelee kansainvälisesti, niin suomalaisen taiteen taso on todella korkea, ja mikä poikkeuksellista, niin meillä on niin kuin pitkältä ajalta hienoja taiteilijoita. Helen Sharpeck on yksi esimerkki, ja sen lisäksi meillä on valtavasti muita niin kuin saman aikakauden naistaiteilijoita. Ja tämä kertoo myös siitä, että Suomessa niin kuin naistaiteilijoille niiden työura on ollut vaikeaa, mutta silti siellä on ollut paljon semmoista sisua, että ne on kuitenkin saanut niin kuin markkinoita itselleen. Että niin kuin mä ihailen tätä, että Suomessa naistaiteilijoita on nostettu niin paljon esille jo niin kuin pitkän aikaa. Hmm. Mutta tuossa kun sanoit, että suomalaiset on vähän niin kuin myöhäis heränneitä tähän taidemaailmaan tai että jotenkin se on kehittynyt hitaammin, niin mistä tämä mahtaa johtua? Ihan kaikista sodista ja sisällissotaa ja sitten nämä Neuvostoliiton sodat ja maailmansodat ja kaikki tällaiset, että kyllä tämä niin kuin yhteiskuntarakenne on, ei ole paljon ollut niin kuin, tavallaan niin kuin varaa hankkia sitä taidetta ja suomalainen mentaliteetti on sitä, että ei saa liian korella ja liikaa mainostaa tämmöisiä, koska taide katsotaan kuuluvaksi ylellisyyshyödykkeeksi, niin se jollakin tavoin niin kuin matalalla profiililla on ollut, vaikka se on puhdasta humanismia ja kuuluu ihmisen elämään, mutta et kyllä tämä jollakin tavoin meidän mentaliteetti on pitänyt huolen siitä. Ja mä en tiedä, vaikuttaako siihen, että esimerkiksi aikoinaan Neuvostoliitossa niin kaikki taide kuului valtiolle. Ei ollut taidemarkkinoita, ei ollut taiteen hintaa, ei ollut taiteella, se kuului valtiolle. Ja mä en tiedä, onko tämä jotenkin jollakin tavoin vaikuttanut niin kuin hitaampaa kehitykseen Suomessa, koska me kuitenkin ollaan täällä niin kuin länsimaiden itäreunalla. En tiedä, kyllä. Tämä on vaan niin kuin oma tämmöinen aavistus. Mutta 80-luvulla sitten tämä alkoi pato niin sanotusti murtua. Johtuko se ihan vaan siitä 80-luvun, niin kuin, miten se nyt sanoisi, kerskakulutuksestakin? Joo, ihmisille tuli paljon enemmän varaa ja yrityksiä alettiin myymään lainaa annettiin valtavasti ihmisille. Ja semmoisille, kun mä sanon ihmisille, mä tarvitsen niin koko kansaa, että koko kansan varallisuus kasvoi niin paljon ja myös tietenkin lainavarallisuus. Ja saman aikaan taide tuli trendikääksi ja media alkoi kirjoittaa taiteesta paljon. Ja sitten alkoi tulemaan näitä taiteen hintaennätyksiä ensimmäinen manipulointiin, mutta siitä se stimuloi kaikkeen ja siitä lähti taidepuumi. Taidepuumi tarkoittaa hintahäiriöitä taidemarkkinoilla, mutta se on se, mikä tekee hintaennätyksiä ja taas media alkoi kirjoittaa niistä. Ja sitten meille tuli isoja taiteenkirjailijoita, media alkoi kirjoittaa entistä enemmän. Eli tavallaan se oli eräänlainen ilmiö ja Suomi oli yksi muiden niin kuin länsimaiden kanssa, missä tämä tapahtui. Se oli kiinnostava aikaa, mutta se todella stimuloi meidän taidemarkkinoita. Et meillä tuli niin kuin monikerrokselliset markkinat, että yksityiset markkinat ja sitten on huutokaupat ja taidekaupat ja gallerioita tuli valtavasti lisään. Eli tämä on ollut hieno kehitys niin kuin Suomelle ja taiteilijat alkoi saamaan ostajia tioksilleen. Se oli hieno aikaa ja siitä se kehitys niin todella lähti liikkeelle. Eli periaatteessa 80-luku oli semmoinen vedenjakaja, että sitä ennen se oli vähän semmoinen ehkä Maslon tarvehierarkiatyyli, että ihmiset halusivat eka niin kuin saada syödäkseen ja asuinpaikan ja sitten katsottiin, että se on vähän sellaista kerskailua ja paremman väen niin kuin touhuilua, tuommoinen taiteen kerääminen. Joo, jollakin tavoin näin, lukuun ottamatta silti sitä, että Suomessa taidegrafiikkakehitys alkoi siinä 50-60-luvulla ja Suomessa se meni aika kovalla vauhdilla eteenpäin. Eli meillä on paljon myyty taidegrafiikkaa ja se on sen hintaista, että aika monet
lähes kuka tahansa voi hankkia sitä, kun se on niin kuin muutamia satoja euroja. Että sä saat sillä jo niin kuin alkuperäistä taidetta itsellesi. Ja että grafiikka on aina myyty paljon. Ja se on grafiikka myös sellaista, että silloin kun on huonot ajat taloudellisesti, niin grafiikka myy sitten koko ajan. Avaa niin kuin kuulijoille ja meillekin niin tätä kautta, että mitä tarkoitat grafiikalla? Tarkoitatko jotain kopioita vedoksista vai? Ei vaan grafiikkaa, eli siis tavallaan, että taiteilija tekee vedoksen ja sitten monistetaan vaikka 250 kappaletta sitä samaa teosta. Ja taiteilija numeroi sen, signeraa ja numeroi sen, että tämä grafiikkavedos on 1/250. Kyllä, sen ymmärrän vielä. Esimerkiksi. Ja näitä, niin näillä on yleensä, nämä on se niin kuin sadoissa euroissa, sanotaan se riippuu koosta, mutta on sitten nuori taiteilija tai tunnettu taiteilija, niin grafiikkavedosten hinnat on aika lailla samat. Se taiteilijakokeneisuus ei paljon vaikuta siinä, vaan sen teoksen kiinnostavuus. Yleensä on, kaikki on alle 1000 euroa suurin piirtein. Mutta tietenkin meillä on Suomessa paljon ollut vaikka Salvador Dalia, Renoiria, Picassoa ja näiden teoksia kanssa myynnissä. Ja onhan meillä näitä taideväärennöksiä ollut kanssa, vaikka Salvador Dali, niin. Iso taideväärennöskandaali tapahtui. Mutta näitä aika paljon ostetaan, grafiikkaa ja myös väärennettyä grafiikkaa. Niin, itse asiassa tuosta tulee mieleen tällainen vanhana rikostarinoita Suomesta ohjelman fanina. Muistan siellä sellaisen jakson kuin Taidetta Thaimaasta, mikä oli erittäin mielenkiintoinen. Tapahtui 1983 tällainen iso taideväärännysskandaali-keisi. Tämä Luovulan tapaus. Joo, mikä taitaa, onko se peräti vielä tänäkin päivänä Suomen rikoshistorian suurin taideväärännystapaus. En ole ihan varma, mutta ainakin siihen aikaan, kun tämä ohjelma tuli, niin se vielä oli. Joo. Näin, muistatko esimerkiksi tällaisesta tapauksesta? Joo, ilman muuta se on jännä tapaus. Aikoinaan mun taideväärennöskirjaan, niin siihen mä tutkin kaikki nämä oikeuden pöytäkirjat. Ja täytyy sanoa, että nämä oikeuden pöytäkirjat, kun liittyy tähän, niin ne oli ihan parasta luettavaa. Ihan sen takia, että siellä on hyvin värikästä, hauskaa tekstiä, ja eikä näin saisi sanoa, koska kyseessä on rikos ja ihmisiä huiputetaan, ja se on väärin. Ja moraalitonta ja vakava asia, mutta mikä siitä sitten teki hauskaa? Siis semmoista niin kuin näiden huiputtajien kootut selitykset, niin se on niin kuin ihan uskomatonta. Ja täytyy sanoa, että muutenkin, että silloin näiden väärennysten myyjien tai väärentäjien tai näiden huiputtajien, niiden niin kuin jälkikäteen, kun ne on jäänyt kiinni ja sitten ne on selittänyt, että miksi he tekivät, niin ne on aika hauskoja. Että aina saa selittää syitä, vaikka todellisuudessa ne on vaan halunnut nopeita rahaa ja huijata ihmisiä, mutta aina siellä sitten niitä joka sorti selityksiä löytyy. Eli. Kyllä. Onko kuitenkin usein näin, sitten taas näitä, jotka on niin kuin joutuneet puijatuiksi, niin he ei välttämättä taas ehkä halua myöntää sitä niin kuin itselleen tai muille, mutta ehkä ennen kaikkea itselleen, että heitä on nyt huijattu tässä ja he ovat ostaneet väärennöksen ja he ei välttämättä tuo ehkä sitä sitten niin sillä tavalla ilmi, että he ovat ostaneet väärennöksen, vaan he mieluummin ehkä pitävät salassa tämän. Ja joo, on sellaisia, on sitten ne, jotka niin kuin todella surullista ja niin kuin uhria, ja on itse heidän kanssaan itkenyt, kun se on todella surullista, niissä on niin paljon perheen muistoja yhdessä. Mutta sitten on just tämä, kun mainitsit, että ei suostu myöntää, niin on tällaisia tapauksia on olemassa, niitä on vähemmän, mutta niitä on olemassa, ja ne on hankalia, koska mä olen itse yrittänyt muutamia kertoja saada ostettua tällaisia niin kuin Ateneum on sanonut, että nämä teokset on väärennöksiä, ja ne on palautunut takaisin sitten näille omistajille, ja omistajat, seuraava sukupolvi haluukin niin kuin myydä ne. Sanot, että ei Ateneum nyt välttämättä, ei siitä tullut ihan tiukkaa todistusta, että ne on todella väärennöksiä. Eli tavallaan he yrittävät uskotella itselleen, että no kyllä se nyt sittenkin on aito. Ja välillä mä yritän saada kuvia niistä tai ostaa itselleni opetuskäyttöön, mutta en ole kertaakaan onnistunut siinä, koska
He haluavat pitää ne itsellään, ja sitten mä myöhemmin kuulen, että he tarvitsevat mahdollisesti myöhemmin rahaa ja haluavat myydä sen. Eli ne lähtee uudelleen kiertoon siellä. Ja yleensä tämmöiset väärennökset, niin niiden markkina-arvo on jotain 20, tai sanotaan 15-40 000 euroa. Eli se on kuitenkin sellainen, että semmoinen summa rahaa, että sitten ajattelee, että no ehkä ei sittenkään ole väärennöksiä. Mielenkiintoinen kuvio sinänsä. Ja kun tosiaan olet kirjoittanut ja tutkinut taiderikollisuutta ja taideväärennyksiä ja kirjoittanut niistä kirjoja ja olet ilmeisesti myös kohdannut ihan kasvotusten myöskin suomalaisia taiderikollisia, niin millaisia kohtaamisia nämä on ollut? Monet, se on sikäli jännä, että monet näistä ihmisistä, monet niistä nyt on jo kuolleita, mutta monet heistä on isoja asiantuntijoita myös. Eli semmoisia, mitä ihmiset käyttävät asiantuntijoina tai huutokauppatalot ovat käyttäneet asiantuntijoina. Ja heillä todella on ollut sitä tietoa, koska monet on ollut niin pitkään mukana niin kuin kotimaisilla taidemarkkinoilla, niin kyllä se tieto karttuu ja varsinkin tioskohtainen tieto karttuu. Mutta ihmisinä, minulle tulee nyt heti pari tapausta mieleen, ja kumpikin on uhkailleet minua, kun mä olin itse, toinen tapaus näistä esimerkiksi oli sellainen, että mä paljastin hänet väärentäjäksi, ja kukaan muu ei tiennyt sitä, ja hän alkoi sen jälkeen uhkailemaan minua. Ja sitten taas tämä toinen oli semmoinen, että mä oon mediassa jotakin varoitellut väärennöksistä, niin tämä ihminen suuttui siitä todella, todella paljon. Sillä tavalla, että koko aika pitää olla niinku varovainen myös itse, koska monet, totta kai jos sä väärennät, niin sä huiputat. Tämä on ihmisten huiputtamista ja ei siinä nyt ihan puhtaa paperipussissa, niin kuin puhtaat jaot on pussissa, että... Et, niin kuin varovainen pitää olla itsekin sen suhteen, mutta... Mutta kun puhutaan taiderikollisista, niin ei aina, niin kuin, sitä ei kuvittele, joo, että ne olisi sellaisia ihan niin kuin klassisimpia niin kuin rikoksentekijöitä. Ei, mutta se on tietenkin, että jos me paljastaa, niin sitten he kokee asemansa uhatuksi, ja silloin heistä voi tulla jopa vaarallisia. Ja varsinkin, että heillä on niin kuin statusta yhteiskunnassa. Mutta sitten mulla on esimerkiksi yksi tapaus, joka on ollut yksi isoimpia taideväärintejä Suomessa, ja mä oon ollut näissä oikeudenkäynnissä mukana. Ja mulla esimerkiksi silloin poliisi sanoi, että pidä huoli sitten, että et anna tämän väärintään hurmata sinua, että kaikki ihmiset, jotka juttelee sen kanssa, niin kuin lankeaa tämän ihmisen charmiin. Ja mä olen tavannut monia ihmisiä, jotka on olleet tämän ihmisen, niin kuin luulivat olleet hyviä ystäviä, kunnes heitä huijattiin. Niin sanot, että tämä ihminen on vaan kerta kaikki sen miellyttävä. Lumoava ja vetovoimainen ja charmantti. Joo, niin kuin... ja mä olin yhdessä oikeudenkäynnissä, missä oli tämän saman miehen kaksi entistä tyttöystävää todistamassa, ja kumpikin tiesi, että mies on huijannut, mutta kumpikin sanoi, että ei he ala, se on niin ihana ihminen, ei he kyllä pysty todistamaan vastaan, kun se ihminen on vaan niin ihana. Tämä olisi vielä sellainen asia, että ne ihmiset, joille on myyty väärennyksiä, niin monet niistä on tosi fiksuja ihmisiä, ja sen takia, että ei ole koskaan syyttää itseään, jos on ostanut väärennyksiä, koska nämä ihmiset on tosi taitavia huiputtajia. Ja ehkä vähän tarkoitinkin, että eivät halua sen takia sitten myöntää, että he ovat ostaneet niin esimerkiksi väärennettyä taidetta, mutta niin. Joo, tekeekö... Monella on se, että oikeus ei oikeus, että jos he tekevät rikosilmoituksen, niin he eivät saa enää oikeutta siitä. Eli tavallaan, että on mennyt liian pitkä aika, niin monille he eivät hyödy sitä enää mitään. Että se täytyy vaan niin kuin niellä se... ikävä asia, niin. Että oikeus, että ei saa enää rahoja takaisin. Niin, tietynlainen häpeä sitten ehkä kuitenkin. No mutta tekeekö tilaisuus varkaan? Kerroit, että nämä on usein itsekin asiantuntijoita, ja onko tässä tämmöinen, että nyt kun on jo paljon tietoa ja sitten näkee sellaisen mahdollisuuden tilaisuuden, että hei, tässä mä voisin tehdä itselleni helpon tilin ja näin ikään, että nämä ei ole tällaisia karhukoplamaisia nämä roistot. Joo, siis on asiantuntija, niin kuin rikollisia on kanssa paljon, se täytyy aina tiedostaa. Että sanotaan, että munkin yksi ohje on, että kun joku ostamassa vaikka on tosi arvokkaan teokseen ja kysyy muutamalta eri taidekauppialta niin kuin tietoa siitä, että ei vain yhdeltä, vaan aina pitäisi niin kuin muutamilta eriltä, kun siinä tulee eri tietoa, niin että kyllä, siis, kyllä yhtä lailla myös Suomessa ja ulkomailla on monia tapauksia, joissa asiantuntija
tai taidekauppias on itse huiputtanut. Mutta nykyään tulee niin paljon läpinäkyvämmäksi, että ehkä niitä on niin kuin helpompi tarkistaa nykyään. No miten sitten luonnehtisit nykyisiä tällaisia taiderikoksia tai taideväärennöksiä? Onko niissä jotain tällaisia muita erityispiirteitä? No ei oikeastaan. Ne taideväärennökset kohdistuu yleensä klassikkotaiteeseen. Ja klassikkotaide on yleensä niin kuin, niitä sijoituskohteita, eli ne käy käsi kädessä. Et jos ajattelee tämmöisiä niin kuin parhaimmanlaatuisia teoksia taidemarkkinoilta, kaikesta taiteesta on ehkä noin 10%. Ja sieltä on taidesijoituksia noin 2%. Niin tavallaan väärännökset kohdistuu vain ja ainoastaan sinne näihin niin kuin halutuimpien taiteilijoiden teoksiin. Eli yleensä se on, niin kuin, ehkä niitä, ehkä Suomessa on joku 35-40 taiteilijaa, joita on niin kuin väärennetty. Et niitä on aika vähän, niin aika paljon tiedetään myös, kenen taiteilijoiden, niin kuin, minkä aikakauden ja minkä tekniikan ja minkä tyylin teoksia on väärennetty. Ja monesti niitä yhdistellään niin kuin, vähän kollaasiomaisesti tunnetusta teoksista. Otetaan omena tuolta ja otetaan koira tuolta ja otetaan auto tuolta ja niin päin pois. Eli ei kopioida suoraan jotain tiettyä teosta, vaan yhdistellään. Ne on sitten niin kuin pastissa enemmän. Joo, sillä tavoin, että vaan sillä tavoin, että sä näet siitä niin kuin kyseisen taiteilijan tyyliin, mutta se on itsenäinen teos, eli ei ole niin kuin alkuperäistä teosta, väärentään yhdistellyt niitä. Ja yleensä tämmöisiä, koska silloin on vähän vaikeampi etsiä sitä, että missä tämä kyseinen teos niin kuin pitäisi olla tai niin, sen taustaa. Niin aivan, eli ikään kuin voidaan leikitellä ajatuksella, että tämä on nyt suuren taiteilijan kadoksissa ollut teos, mistä kukaan ei ole tietänytkään ikään kuin. Joo, mutta kyllä meillä on isoja ongelmia siinä, että välillä taiteilijat ei tee ihan parhaimpia teoksia, että monesti on niin kuin maanantaipäiväkappaleita tai vähän heikompi tasoisempia töitä ja niin päin pois. Ja se on se ongelma, mikä tulee väärennösten kanssa. Eli monesti väärennökset, ne on sitten vähän heikompia. Eli ne saattaa olla täysin samanlaisia kuin nämä maanantaipäivän kappaleet. No tuleeko mieleen, että mikä olisi tällainen niin kuin viimeisin iso taidevarkaus tai väärännösjuttu, mihin olet tutustunut? Viimeisin, kyllä mulle niin kuin kerran kuukaudessa tulee joku taideväärennöstapaus, mutta ne on privaattitapaukset, niistä ei voi kertoa mitään, että oikeastaan ne, mitkä menee oikeuteen, niin ne on vain julkisia, tai sitten jos ajattelee varkauksia, niin ne, mitkä on museosta tai gallerioista varastetaan, niin yleensä niistä tulee julkisia, mutta ei niitä kuin ehkä 10-15% varkauksista, eli suurin osa pysyy piilossa. Mutta näitä taideväärennöstapauksia, niin monesti on sellaisia, että vaikka mediassa on ollut isoja juttuja jostakin oikeudenkäynneistä, niin niitä tulee vielä niin kuin eri aalloissa niin kuin vielä jälkikäteen. Nämä, jotka niitä omistaa, niin ottaa yhteyttä. Ja yleensä se johtuu siitä, että vasta siinä vaiheessa, kun vaikka tulee perikunnalle, eli tämä keräilijä itse kuollut, niin perikuntalaiset alkaa katsoa tietysti aitoutta, ja koska he katsovat, kenelle perillisellä se menee se arvoteos ja onko se oikeasti aito ja niin päin pois. Tai sitten jos haluaa myydä, niin siinä vaiheessa tarkistetaan se teoksen aitous, ja silloin vasta tulee niin kuin katsoneeksi, että hetkonen, aivan. Joo, mutta valitettavasti usein aika kulun niin pitkään, että ei siinä saada ketään enää maksamaan mitään. Ja se on se iso ongelma. Kyllä. Tosiaan teet taiteen parissa tosi monilaisesti töitä ja eräs, mitä kerrot, on tämmöinen konsultointi. Niin onko esimerkiksi näin, että teet tietynlaista välittämistä tai teet hinta-arviota? Eli voiko sulle tulla joku yksityinen ihminen, joka pyytää sinua etsimään hänelle jonkun sopivan taideteoksen niissä raameissa, mitä hän etsii? Ja sinä sitten periaatteessa autat tässä vai? Joo, just nimenomaan tällaista on paljon. Tai sitten teosten arviointia, milloin mitäkin varten. Että nyt niin kuin suurin osa on, mun työstä on tällaista, että etsin keräilijöille teoksia ja tinkaan ne hinnat sopiviksi. Eli kun on asunnon välittämistä, niin on myös taiteen välittämistä periaatteessa, jos voi näin sanoa. No tavallaan se on niin kuin konsultointia, koska mä itse en välitä. Eli mä annan vaan niin kuin etsin ne
oikea kohta ja pidä huoli, ettei huijata ja hinta on erinomainen. Ja sitten taas niin kuin tiosarviointia, niin sanotaan vaikka, että jos joutuu oikeuteen, jos tulee oikeustapaus, mikä käsittelee taideteoksia ja yleensä se käsittelee myös hintoja, niin niissä täytyy, oma kokemus on se, että niissä aina täytyy asiantuntijaa arvioimaan ne teosten hinnat. Eli tällaisia on jonkin verran. Siis ne on niin säännöllisesti tulee sellaisia. Ja sitten tosiaan nämä perikunnan jutut ja sitten on vakuutusta varten ja niin päin pois. Eli kyllä niin kuin suomalaiset nykyään todella valistuneita. Ja meillä on paljon mediassa puhuttu näistä asioista, niin hyvin valistuneita ollaan ja tiedetään, että mitä kannattaa niin kuin vakuuttaa ja miten kannattaa toimia ja niin päin pois. Eli niin kuin ennaltaehkäistä ongelmia. Kyllä, nimenomaan ennaltaehkäistä, mutta mikä on tämmöinen yleisin keissi? Onko sillä tavalla, että joku nyt kokee, että hei, mä oonkin ostanut vähän kuin sian säkissä ja nyt on ehkä väärennös ja sitten vaikka sut pyydetään apuun, ikään kuin tilanne on vähän niin kuin liian myöhäistä, että onko näitä paljon? Joo, tällaisia. Voisi sanoa, että se on suurin piirtein niin kuin ehkä 2011 on semmoinen rajapyykki, että siihen asti tuli tosi paljon tämmöisiä soittoja, että voitko auttaa, mikä tämä taideteoksen oikea hinta on ja onko se aito. Ja sitten mä tarkistin tilanteen ja sanoin, että älä vaan osta sitä, että tässä on iso summa pitää tinkiä vielä, tässä on niin kuin reippaasti ylihintaa ja sun muuta. Ja yleensä aina nämä ihmiset on jo ehtinyt ostaa. Aika tyypillistä, että raha on ehtinyt vaihtaa jo omistajaa. Mutta sitten tuli, niin kuin taidemarkkinat koki aika ison laman tässä, kun taloustilanne heikkeni, niin tavallaan tämmöiset soitot väheni. Että kyllä niin kuin mun alalla näkee tosi paljon niitä niin eri niin kuin sitä taloustilanteen niin kuin seurausta. Kulkee samassa kädessä, mikä yleinen taloustilanne on. Ja voiko periaatteessa siinä kohtaa hälytyskellot alkaa soimaan, jos kiinnostut jostain, joku yrittää kaupitella sulle maalausta ja siinä on hirveä kiire ikään kuin ostaa ja summatkin on tietenkin aika reippaita, että ikään kuin eihän nyt aitoa taulua nyt ilmatteeksikaan myydä, niin että jos siinä on tämmöinen tietynlainen kiire, niin siinä pitäisi ehkä vähän hälytyskellot soida, että voi olla kyse varkaudesta tai väärennöksestä. Mulle itselle ei ole tarjottu ihan suoraan taideteosta semmoista kauhean vai olisiko ollut, mutta jotakin muita on niinku semmoisia antiikkiesineitä ja rahaa ja tämmöisiä muita keräilykohteita niin on ollut. Ja sitten kun niitä tarkistaa, niin kun tuntee kuitenkin paljon niinku eri keräilykohteiden niinku ammattilaisia ja sitten kun ottaa yhteys, niin sieltä tulee, että joo, nyt jos kosket siihen, niin heti on FBI ovet takana tai heti on sitä tai tätä tai tota. Kyllä niinku, väärennetyt varastetut teokset liikkuu tosi paljon ja monesti mä annan näiden ihmisten puhua pitkän aikaa mulle ja yrittää manipuloida. Ja koska mä haluan tietää, millä sanoilla, millä tavoin he yrittää niin kuin vaikuttaa toiseen. Että se on mulle itselle semmoista tiettyä tietoa ja sillä tavoin pystyy sitten taas auttamaan muita siinä, että jos teille sanotaan näin ja näin, niin sulkekaa korvanne. Että kyllä niitä joka sortia, siis manipulointitapoja on valtavasti erilaisia, mutta usein se on semmoista höykytystä, köykytystä ja kaikkia imarrellaan ja annetaan vähän jotakin ekstraa tuliaisia ja jotakin tällaista niin kuin tällä tavoin yritetään. Ja yleensä miten monilla isoilla kirjailijoilla, siis semmoista, jotka on vaikka myynyt oman yrityksensä pois, saaneet kivasti rahaa tilille ja haluavat aloittaa taiteen kirjailyyn, niin heille tulee joku tietty niin kuin taiteen myyjä sinne ja myy aidon teoksen ja sitten on tyytyväinen tämä keräilijä ja sitten he myy väärennöksen ja keräilijä alkaa epäröimään, että onko tässä kaikki kunnossa. No sitten tämä myykin taas aidon teoksen ja taas kaikki luottamus on saatu ja sitten taas myydään väärennös. Eli se on koko ajan tämmöistä tasapainottelua tavallaan tämän väärennöskauppiaan ja keräilijän välillä. Ja kyllä mä muistan silloin, kun mä olin nuori opiskelija vielä, niin kyllä mua silloin yritti joku taidekauppia, että meidän myymään väärennöksiä jonnekin. Ja ilman muuta mä en suostunut, mutta kyllä mulla on korva pitkänä kuuntelin niitä juonitteluja, miten toimitaan. Se on hirveän tärkeää tietää, miten eri kauppiaat yrittää huijata ihmisiä. Kyllä, tapoja on varmasti monia, mutta varmasti tähänkin soveltuu se vanha sanonta, että jos joku diili tuntuu liian hyvältä ollakseen totta, niin se ei yleensä silloin ole totta.
se on just niin. No, tuleeko niinku ylipäätään tällaiset taidehistoria tai kulttuurihistoriasta mieleen, niinku, että mikä olisi kaikista mielenkiintoisin taidevarkaus tai taideväärännöskeissi? No enpä tiedä, onkohan nyt ihan, jotenkin mulle jäänyt mieleen nämä Ruotsiin, Tukholmassa siellä varastettiin näitä teoksia National Gallerista ja onko sitä Tielska museetista, tämmöisiä, ja varkaat lähti moottoriveneellä pakoon ja niin päin pois, ja eihän mikään ollut niin kuin alkuperäisruotsalaisia silloin, että nämä ehkä kiinnostavimmat tapaukset on Ruotsiin ja sitten liittyen vaikka Norjaan nämä munkin huutovarkaudet ja muuta, eli ne on kiinnostavia. Toki Mona Lisa-varkaus on yksi kiinnostavimpia asioita, että se oli silloin 1911, kun Mona Lisa varastettiin, ja miten valtava niin kuin mediahuomion se sai läpi maailman. Kyllä, ja eikö tässä ollut itse asiassa tämmöinen juttu, että jos mietitään, että yleensä varkauksilla yritetään tehdä rahaa, niin tässä oli tämmöinen tietynlainen tässä Mona Lisa tämmöinen patriottinen juttu, eli tämä italialainen Vincenzo Peruccia, joka tämän Mona Lisan varasti, niin hän halusi palauttaa teoksen kotimaahansa, eli Italiaan, eli Da Vincin kotimaahan, mihin tämä teos hänen mielestään kuului. Eli tässä voi olla myös vähän tällaisia erilaisia motiiveita myös. Joo, se oli tavallaan näin, mutta ilmeisesti se motiivi muuttui matkan varrella ainakin, koska hän halusi myydä sen teoksen. Eli kyllä hänellä se kunnon rikollismentaliteetti oli siellä taustalla. Ja tarkoitus pyhitti keinot sitten vähän toistepäin tässä vai? Kyllähän siellä sitten lopussa yritti sitä myös myydä, mutta se oli sitten kiinnostava tapaus, koska ihan pelkästään sen takia, että Louvreen, niin siinä meni 3 viikkoa, siinä oli pitkät jonot ja kaikki meni katsomaan vain ja ainoastaan sitä tyhjää seinäkohtaa, missä Mona Lisa oli aikaisemmin, ja ne naapuriteokset, niin upeat teokset, niin niitä ei oltu niin kiinnostuneita. Eli kaikki halusi vaan katsoa sitä, niin kuin, missä ei ollut yhtään mitään. Kyllä. Eli tavallaan, että miten ihmiset voi olla niin paljon kiinnostuneita niin kuin siitä varkaudesta. Tavallaan välillä itseä huolestuttaa just se, että koska se on aika semmoista mediaseksikästä niin kuin taiderikollisuus. Saman aikaan se on rikollista ja siellä on aina ne uhrit myös mukana. Eli aina täytyy niin kuin tuoda myös se moraali mukana, kun niistä puhuu. Onko tässä Mona Lisan varkaudessa nimenomaan se, että periaatteessa viimeistään tämän varkauden myötä ja sen tuon ajan mediahuomion myötä, niin Mona Lisasta tuli se, mikä se nykyään siis on, eli tämmöinen maailman kuuluisin yksittäinen maalaus. Joo, se on just niin. Se on se, mikä teki siitä niin kuin maailman tunnetuimman ja ehkä arvokkaimman taideteoksen. Mutta toisaalta tällaisissa rikostapauksissa ilmeisesti voi käydä, niin kuin vaikka tuossa, mistä aikaisemmin puhuin, toi rikostarinoita Suomesta ohjelmassakin esitetty taidetta Thaimaasta keissi, niin siinäkin lopussa taidettiin mainita, että nämä väärännetyt teokset, että moni halusi kuitenkin pitää ne just sen takia, että niillä on tämä tällainen niin kuin rikoshistoriallinen tausta, eli ne saa myös sitä kautta just sen oman arvonsa. Joo, toi on hämmentävä, koska tavallaan se on eräänlainen ilmiö myös. Mä olen itse vuosien varrella yrittänyt, jos miten monta kertaa ostaa näitä väärennettyjä teoksia, ja kertaakaan en ole onnistunut. Eli myös niillä on oma arvonsa. Mulla on jossain vaiheessa mulla on 3 keräilijää, jotka halusivat hankkia oma kokoelmansa väärennettyä taidetta. Ja en ole pystynyt heillekään, koska kukaan ei halua myydä niitä. Mutta se on nimenomaan, että se on myös provenianssi. Niin kuin sekin, että tämä on täällä on huiputettu ihmisiä. Oli kerran Sveitsissä yhdessä pienessä kotimuseossa, mikä oli täynnä tämän entisen keräilijän niin kuin keräämää upeaa kansainvälistä taidetta. Ja se oli jännä, koska kaikki ne teokset oli semmoista impressionistista teosta ja semmoisia, mitä kaikissa näissä isossa museoissa on aika paljon niin kuin seinät täynnä. Niin kiinnostavinta siellä oli nimenomaan yksi maailmankuulun taiteilijan niin kuin väärennös, mitä tämä keräilijä oli vahingossa ostanut niin kuin väärennöksenä. Ja sieltä tämä museo uskalsi tai pystyy, niillä oli pokkaa kertoa koko se tarina, koska usein museot eivät kerro sitä, että jos heillä on tullut väärennös vaikka niin kuin lahjoitusten myötä. Niin nämä kertoi sen tarinan, ja se oli itse asiassa se teos ja sen tarina oli se koko museon kiinnostavin. Kiinnostavia työ siellä. Kyllä se kehystarina siinä. Ja näissä väärännyksissä näähän on varmaan tosi monialaisia, että varmasti moni historian suuri mestari on itsekin periaatteessa
jollain tavalla syyllistynyt väärentämiseen, jos heillä on ollut jotain tällaisia ikään kuin oppilaita, opetuslapsia, jotka on maalannut ja he ovat sitten katsoneet, että okei, että tämä on niin kuin tarpeeksi hyvä, niin hän niin kuin signeeraa sen ikään kuin, että se olisi hänen. Ja siinäkin ehkä hän ei edes välttämättä koe niin kuin sitä niin kuin väärentämiseksi, vaan hän niin kuin kokee, että hän on periaatteessa antanut tuolle toiselle oppia ja hän on niin kuin nyt ikään kuin, että se on hänen tekemä jossain määrin kuitenkin. Joo, se on just niin, ja ne on jo niitä hankalia sitten, koska moni niistä myydään niin kuin täysin aitoina niin kuin taiteilijä tekemä teoksina, niin ne on hankalia tapauksia. Kansainvälisillä taidemarkkinoilla esimerkiksi tämä Pablo Picasson teosten myynti tai muut tämmöiset niin kuin oikein tosi arvokkaat, niin kuin miljoonien euroa arvoiset teokset, niin välillä niitä, niin kuin minun, kun otetaan yhteyttä, kysytään, että tiedänkö joku keräilijä, joka halusi ostaa vaikka tämän teoksen. Sitten mä käyn sen läpi ja huomaan, että no, ei tämä voi olla aito. Ja nämä omistajat, niin ne etsii niin kauan, että löytää jonkun tämmöisen asiantuntijan, joka itse kokee, että kyllä tämä on pakko olla aito. Ja saa nämä asiantuntijat kirjoittamaan jonkinnäköisen niin kuin lehtiön, niin kuin näyttämään, että se teos oli saito, että kyllä erilaisia tapauksia on olemassa markkinoilla. Ja sanotaan vaikka Pablo Picasson maalaus, joku mikä maksaa miljoonia euroja, ja jos semmoinen tulee vaikka privaattimarkkinoille myyntiin, niin yleensä tämmöiset, niin ne, kaikki ne menee Picasso-säätiön kautta, koska se on se virallinen instituutti, joka sanoo, että kyllä vai ei, onko aito vai ei. Ja yleensä, jos se ei ole aito, niin ne tuho ne teokset siellä. Eli tämä, joka antaa sen sinne tarkistettavaksi, nehän menettää sen. Ja sen takia monet ei uskalla antaa sitä omaa teosta Picasso-säätiölle tarkistettavaksi, ja sitten ne lähtee kiertoon, mutta nämä on semmoisia, että tietenkin voi olla, että jos teos, niin että jos se on, sit selviää, että se on aito, niin voi kuitenkin olla, että siinä on hinta on ehkä kolmikertainen, eli se ei tarkoita sitä, että sit se olisi kuitenkin vaikka hyvä sijoituskohde, että se kuitenkin on aito, koska monesti yksityismarkkinoilla niin vielä pitää tarkistaa se oikea hinta, ja siellä hinnat monesti on ihan aivan liian korkeita. Että tavallaan sekin on jo huijausta, että jos on sanotaan vaikka kolmikertainen hinta jollakin teoksella, mutta siihen on nähty jo oikeudenkäyntejä Englannin taidemarkkinoilla, mikä on kehittynyt koko maailmassa, että ne taidekauppiaat, jotka myy aivan niin kuin ylimitoitetuilla ylihinnoilla, niin he ovat alkaneet saamaan jo niin kuin tuomioita siitä. Eli tavallaan, että teoksen hinta pitää olla kohtuullinen, että he ovat asiantuntija-asemassa ja eivät saa niin kuin liikaa käyttää sitä hyväkseen, eli tavallaan ylihinnoitella niitä teoksia. Eli mä uskon, että tämä alkaa yleistymään tulevien vuosikymmenen aikana, siis tämmöinen, että enää ei saa liikaa ylihinnoitella taideteoksia. Eli sitä pyritään kontrolloimaan, että ne pysyy järkevissä summissa. Joo, eli tavallaan, koska sekin on erilaista huijausta, että jos asiantuntija tietää, mikä se kohtuullinen hinta on ja sitten pistää niin kuin sallii sen, että se hinta on vaikka nelikertainen, niin on se nyt eräänlaista niin kuin huijausta minun mielestä. Mikä siinä voi olla taustalla? Onko siinä sitten joku tietty vaikka provisio, mikä hän ottaisi tästä isosta summasta itselleen, kun hän niin kuin nostaa? No siis mä tarkoitan vaikka taidekauppias. Ja taidekauppias joko omistaa itse tai sitten joo, saa komission siitä, mutta kyllä tämä on mun mielestä myös semmoinen, että siinäkin pitää olla kohtuudessa, mutta aikaisemmin, kun oli niin paljon vähemmän tietoa ja ennen digitaalista aikakautta, niin ihmiset ei pysty tarkistamaan näitä hintoja niin paljon, ja silloin oli tosi paljon helpompi houkutella, niin kuin tuli houkutuksia pyytää ylihinnoittelua. Et munkin niin kuin uran alkuvaiheessa, kun mä olen kirjoittanut yli 20 vuotta esimerkiksi taloustaitolehteen, ja aloin kirjoittaa näistä niin kuin avaamaan sitä taiteen hinnanmuodostuksen niin kuin lainalaisuuksia, niin mä sain paljon vihaisia yhteydenottoa taidekauppioilta, jotka sanoivat, että sä et saa kertoa näitä auki, koska he menettää heidän tulot siinä, että jos ihmiset tietää, että miten monikertaisesti he tienaa sillä, että niitä ei saa kertoa liikaa. Eli periaatteessa se olisi niin kuin rehellisempää sitten mennä vaikka jonkun Sotheby'n tai Christie'n huutokaupan kautta? No he ottaa sinne tietynlaiset teokset.
No se riippuu. Niin kuin tavallaan jo tietyt teokset kannattaisi aina ostaa, vaikka sanotaan vaikka venäläinen maalaustaide, niin mä itse menisin ostaa vain jostain Lontoon Sotheby's Christiesiltä. Mutta sitten taas toisaalta joskus privaattimarkkinoilta voisi saada joku tietty teos edullisemmin. Ja nämä tietyt isot keräilijät ostaakin mieluummin isosta huutokaupasta, koska siitä tulee julkista ja he saavat julkista mainetta, että ovat hankkineet se kyseisen teoksen. Eli se vähän riippuu tapauksesta. Miten ihan sen verran vielä kysyn, että kun haluaa tarkistuttaa ja konsultointiapua, niin totta kai sekin tietyllä tavalla maksaa, eikö vaan, että ethän, kyllähän siinä tapauksessa sinunkin aikaa vietäisiin tai kuka ikinä sitten niin konsultoi. Siis tavallaan semmoinen, että jos on niin kuin, joku meidän klassikotaiteille esimerkiksi, niin mulla on se, että mä annan heille vinkkejä, että ketä on niitä asiantuntijoita, koska jokaisella taiteilijalla on omat asiantuntijansa. Ja nimenomaan näiltä kyseisiltä asiantuntijoilta pitää saada se vastaus. Eli, tai sitten, että mistä saada sitä tietoa, niin se on se, koska mä itse en tarkista teoksia, teosten aitoutta, vaan se on eri ihmiset tarkistaa niitä. Ja sen oikean ihmisen löytäminen, niin se on semmoinen tuore keräilijä tai peruskeräilijä, niin ei aina tiedä, kuka on se just se asiantuntija sille kyseiselle taiteilijalle. Niin tämmöistä tietoa monesti he kaipaavat, että mistä saada sitä tietoa, että mitä kautta. Mutta yksi vinkki on se, että se taiteilija, kenestä on kysymys, niin kaivaa vaikka kirjastosta sen taiteilijan tuotantoa käsittelevät kirjat ja katsoo, kuka ne on kirjoittanut ja mitä tutkimuksia, niin sieltä yleensä löytyy ne, jotka kirjoittaa kirjoja, niin kyseisen taiteilijan tuotannosta, niin kyllä ne on niitä, joilla on asiantuntemusta ja sitten omaiset. Että kyllä mä suosittelen, että suoraan vaan yhteyttä omaisiin tai sitten just niihin kirjailijoihin, tutkijoihin. No viho viimeinen kysymys, Pauliina Laitinen. Lempimaalaus maailmalta ja lempimaalaus Suomesta? Tämmöinen fänikysymys. Lempimaalaus maailmalta? No kyllä se on tämä Kasimir Malevitsin Musta neliö. Musta neliö, niin, joo. Joo, se on mun itse asiassa väitöskirjankin kannessa. No niin. Vähän sivuttu sitä, että siitä mä tykkään. Ja sitten Suomesta, niin... Kerroit, että tykkään näistä Kalevala-aiheista, ne on vähän liian synkkiä, niin... No sillä niin kuin, kyllä mä tykkään niistä, mutta sillä jos pitäisi tuijottaa niitä nyt vaikka kuukauden putkeen, niin on sillä ehkä vähän synkkiä itselleen. Kyllä. Mutta jollekin tavoin, noisko raatajat rahan alla, mikä se nimi on, Eero Järnefeltin työ. Eero Järnefelt, missä on tämmöinen pieni tyttö on siinä kaskehaa. Joo, se on niin kuin, tavallaan hieno tavalla tuo, se on se kaskepoltto, että niin tuo sitä Suomen historiaa, koska meidän Suomen historia ja identiteetti on kauhean tärkeitä asioita, että muista aina, mistä ollaan, meidän oma historia, mistä tullaan, ja meillä on valtava hieno pitkä historia, että se on vaan tämmöistä niin kuin angstista, vaan upeita asioita, mutta se on, ehkä se on yksi semmoinen. Se on tosi kaunis. Siinä kuultiin Pauliina Laitinen ja hieman raapastiin ainakin pintaa suomalaisesta kulttuurista, taiteesta, myöskin suomalaisesta taiderikoshistoriasta. Kyllä tosi mielenkiintoista tekstiä Pauliina kertoi ja miksei, jos tässä nyt niin kuin voittaisi lotossa, niin itsekin ehkä haluaisin ostaa jonkun taideteoksen. Jos paljastuisi väärännöksestä, niin ehkä jopa parempi, että sitten ainakaan suostuisi myymään eteenpäin. Minkä taideteoksen ostaisit, jos pystyisit valitsemaan yhden? Ehdottomasti väärännetty Mona Lisa. Tai niin kuin Akuankassa Mona Lisa. Ehdottomasti. No kerro nyt, me kysyttiin tuossa lopussa Paulilta hänen henkilöstä suosikkiaan taideteoksesta niin kuin maailmalta ja sitten totta kai kotosuomesta, niin oliko sulla joku, niin hän sanoi tämän raata ja rahan alaiset Eero Järnefeltin työn ja sitten tämän klassikon, eli Kasimir Malevitsin Mustan neliön. Musta neliö on kyllä kaikessa yksinkertaisuudessa erittäin vaikuttava teos, mutta itse ehkä enemmän niin kuin tuot maailmalta tykkään, vaikka just munkin huudosta tai sitten... Jos puhutaan suomalaisesta, niin ehkä Hugo Simberin Haavoittunut enkeli on niinku lähimpänä omaa sydäntä. Mitäs herra Mansiini? No mä oon käynyt tuolla kerran Louvressa ja pari kertaa Sixtuksen kappelissa, niin mä sanoisin Michelangelon
No, aatomiluominen on semmoinen klassikko, mutta no voi olla, että kaikki Michelangelon maalaukset on, tai työt yleensäkin klassikoita, mutta tämmöinen kuin viimeinen tuomio, missä alhaalla on luonnollisesti helvetti ja ylhäällä taivas, ja siinä välissä on semmoinen Michelangelo maalannut itsensä sellaiset, missä näkyy mies roikkuu pelkkä niin kuin nahka. Ja pakko myös nostaa esille tällainen kuin Hieronymus Bosch, jolla oli tosi upeita tällaisia yksityiskohtaisia taideteoksia. Tuli mieleen tuosta, kun puhuit, että siinä oli kuvattu helvetti, niin myös Boschilla oli erittäin mielenkiintoisia tällaisia niin kuin helvettikuvailmia. Muun muassa sellainen, missä jossain tuolla alanurkassa näkyy, kun mies paskantaa kolikkoja kaivoon. Ne oli niin yksityiskohtaisia, että niistä pystyy edelleen löytämään tällaisia mielenkiintoisia juttuja. Se on just näin. Ja mä tykkään myös noista antiikin Kreikan mytologista. Matti, josko Hytönen jaksossa kerroinkin, että mä oon pelannut tätä Age of Mythologia, niin tätä kautta ehkä just Herkuleen urotyöt TMS, niin ne kiinnostaa ehdottomasti kotimaisista. Ja ehkä ne olisi jotain Kalevala-aiheisiin, ehkä tällaista kansallisromantiikkaa. Tai sitten se vanha maalaus, missä Lalli surmaa piispa Henrikin tuolla Köyliöjärven jäällä. Kyllä. Että nämä on monet tällaisia, mitä on niin kuin nähnyt, niin ne on jostain niin kuin ala-asteen historiakirjasta ja katsonut. Mä sanon sen. Joo, sen mä sanon. En mä tiedä, kuka se on, mutta... Lukitset vastauksen. Mä lukitsen vastauksen. Me luotetaan sitten, että se on oikea vastaus. Mutta vuosi 2021 on nyt pyöräytetty virallisesti Jean Mancininkin toimesta käyntiin tälleen korkeakulttuurillisesti. Kyllä, nyt on sitten matka vaan alaspäin kulttuuri. Mikä on seuraava? En tiedä. Jälleen kerran otetaan kaikki ehdotukset vastaan ja otetaan myös kaikki kommentit vastaan. Ja kiitos vielä kerran kaikille, jotka on meitä kuunnellut ja kaikille, ketkä seuraa meitä somessa ja kaikille, jotka on tilannut meidän kanavan YouTubessa. Kyllä. Olemme myös Instagramissa, tosin emme kovin aktiivisia, mutta siltikin saa ja voi alkaa seurata Jean Mancini podcast. Suosittelemme. Joulualla aina se joulupukki suosittelee. Niin tarra. On. Niin mietin, että kuka sen on niin ikään kuin keksinyt sen trademarkin, että siinä on niin kuin joku tehnyt helpot ja hyvät rahat. Meidänkin pitää nyt ehdottomasti tehdä tällainen Jean Mancini suosittelee tarra. Tai sitten, että meille maksetaan, että me emme suosittele. Sisältöyhteistyö. Ollaan mainitsematta nämä firman. Jean Mancini kiittää ja seuraavaan kertaan. Kiitos. Grazie.